No niin, siinä on sarjapattereita ja paikanin laitettu ruuilla kiinni pohjaan. Katsotaan, ei nyt ole paljon. Se on vähän kun se on siirtynyt eteenpäin jo. Sä katsot pikkukoska alas sen ottamassa. Ei se mennyt vähän ylös. Niin, mutta nyt se lähti. No nyt mentiin. Mut kyllä toi nyt on pikkusen liikkunut eteenpäin. Vaan se 30 sekunnin, kun vaan se nyt. Vaan se 30 sekkaa menee se niinku tuntuu. No. Nyt. Niin se menee. Se on nyt, se on vielä pikkukoske tiellä. Ai se on tossa, joo, nyt joo. Tässä se jossain pitäisi olla. Kato, onko se siinä? Ai. Miten se siihen mennä? Mikä se siihen mennäis kuumottaa? Ei mennä vielä, kato vielä vähän eteenpäin. No. Kato keuli nautti! Siellä ne menee aina hitaasti ohi vaan. Sieltä tätä kamerat saa. Ajetaan siihen. Sieltä keuli. Mitäs tapahtuu seuraava? Mennään tuohon pikku kiekkaan. Ota mihin ne menee tuosta, katsotaan matkaa. Siellä ne menee. Ai. Lähdetään. Ai ne potkii pyörän paskaksi. Nyt se lähti. Mennään kummottamaan. Mennään autoon. Ylös. Vittu. Kenet sykä? Mitä? Onks teet sykä? No niin! On kaveri se otti alun perin, sä et tili. Ei mä oo sitä potki, mä oon kyysätty sillä. Oliks te oikeesti GPS-paikannin tossa? Oli. Joo oikeesti. No, Ei varmaan. Te näitte sitten siis, että me ei sillä ekana lähetty. Se kaveri otti ja lähti autoon tillikkaan tosta. No, hyvää illan ja...